Hei hoi ja terveiset täältä sivistyksen parista. Ajattelin vähän lainata samaa ideaa, mitä Marko teki meidän joulukonserttiin kanssa, että lähetän tällaisen videotervehdyksen. Tilanne on sellainen, että Lieksan teatterilla on huomenna ensi-ilta Veikko Huovisen lyhyistä erikoisista. Kello on semmonen 10:30 illalla, minä olen yksin töissä ja tämä Koemarin pesukone pitää tämmöstä ääntä. Että sieltäpä on tuulettimen laakerit kovasti vaikuttaisi olevan mennyt. Ja onkin. Tähän pitää keksiä joku höljökkäläinen viritelmä nyt selvästi. Mutta kun nyt kerran rupesin, minä voisin käydä tuolla yläkerran puolella. Lieksalaisillehan tää on tuttu paikka niin kuin näiltä osin, mutta harva varmaan tietää miltä tuolla näyttää. Tämän näytelmän kanssa on saanut tehdä hommia ihan riittävästi muutenkin. Tuo heittimen hajoaminen oli nyt ihan mukava lisää vielä. Mutta täältäpä näkee mitä kaikkea tässä on tullut hommailtua. Ensinnäkin täällä on heittimiä lievästi enemmän kuin tavallisesti. Niitä ei kovin montaa koloa olla, mihin enää saisi mahtumaan. Ensin meinas loppuu himmennin kanavat. Piti tuoda kotoa lisää himmentimiä. Sitten meinas loppuu jatkorakat ja lopulta meinas loppuu heittimetkin. Sen tyyppinen näytelmä, että kun on 6 kohtausta ja jokainen tapahtuu ihan eri maailmassa ja ajassa, niin piti tehdä sitten tavallaan 6 näytelmän valot tässä yhdellä kertaa. Ja niin kuin asiaan kuuluu, niin täällä on osa kanavista on sellaisia, mitkä täällä ei ole toiminut alun perinkään. Tuossa on joku, joka on mennyt rikki jossain vaiheessa ja tuolla on kanssa. Ja sittenpä näitä piti tuo himmentimiä ja muita tänne lisäksi. Ja sama juttuhan se oli tuolla täälläkin sillalla. Täällä on tämmösiä hienoja jatkoraikkaviritelmiä. Sanoisinko, että lähes höljökkäläisesti sivuvalo tuolta sivurajaimista tulee roikat tänne. Ja täällä on tämmöisillä ihmeellisillä akrobaattitempuilla viritelty sitten heittimet. Kun nyt ei oikein muutenkaan niitä saanut oikeille kohdille. Näitä oli kiva suunnata täältä. Ei muuta kuin pikkusen kyynärpää venähti. Tästä muuta. Ei kai sen kummempia. Pitää kehitellä, miten tuon tuulettimen saisi hiljaiseksi, vai otanko vaan piuhat irti ja toivon parasta.